Joo, tässä taas. Länsimaissa ylipaino ja lihavuus ja heikkokunto on aikamoinen rasite terveydenhuollolle. Ja nähtävästi vakuutusyhtiöt on samaa mieltä. Tässä Ruotsista on tullut juttua, että vakuutusyhtiö Pliva on arvosteltu siitä, että se kieltäytyy tarjoamasta sairaus- ja tapaturmavakuutusta naisille, joilla on korkea painoindeksi. Eli tässä niin 30-vuotias nainen valittaa, että kun se sai kirjeen, että jossa sanottiin, että se on liian lihava, että olen liian lihava vakuutukseen. Se tuntuu melkein surrealistiselta. Mutta vakuutusyhtiö sanoo, että tämä on järkevää, ettei lihavia ihmisiä vakuuteta. Kuten muutkin toimijat käyttävät tätä painoindeksiä osana arviointia, tietysti muitakin parametreja on ja poikkeustapauksia, joista tämä painoindeksi ei anna hyvää kokonaiskuvaa, mutta siksi annamme asiakkaalle mahdollisuuden esittää lisätietoja. Ja onhan se jotkut urheilijat tai kehonrakentajat tai voimistelijat tai muita, joilla on hyvin paljon lihasmassaa sinänsä, se vääristää painoindeksiä sinänsä. Mutta tämä on kyllä mielenkiintoinen tilanne, että kaikki mikä ei tapa, niin nostaa vakuutusmaksuja. Tai no, lihavuus itse asiassa tappaa. Mä mietin vaan, että meneekö tämä jossain vaiheessa, että tupakointi tai alkoholikäyttö. Tietysti ne voi vähän salata sinänsä jossain vaiheessa, ellei terveydenhuollon täydellistä tarkastusta pysty tekemään. Mutta ylipainoa ja lihavuutta, joka on merkittävä, sitä on vähän vaikea estää sinänsä, kun vakuutusyhtiö tai vakuutuslääkäri tulee sinänsä. Sehän näkee päältä suoraan sanota. Tosin vakuutuslääkärit voi nykyään nähdä kaikenlaistakin, jotka ei ole ongelma tai muuta vastaava. Mutta silti, tämä on ehkä muutos, mitä on tapahtunut sinänsä. Ja vakuutusyhtiöidenhän on pystyttävä pysymään pystyttävä ja pitämään katteensa sinänsä. Eli tämä on aika mielenkiintoinen tilanne, jossa osaajat joutuu olemaan. Ja miettikää, mitä vakuutusyhtiöt tässä tekee. Tietenkin ihmisiä alkaa, jos ne pystyy tämän mukaan tekemään hyväkuntoiset, rupeaa katsomaan, että hei, jos mä menen tohon vakuutusyhtiöön ja mä kumminkin urheilen ja muita, ehkä mä saan pienemmän vakuutusmaksun sinänsä. Voi olla todellakin perää tässä asiassa. Eli kysyntä ja tarjonta tulee todennäköisesti vaikuttamaan merkittävästi, ellei sitten ihmiset äänestä siinä vaiheessa. Ja lihavathan on merkittävä joukko ihmisiä ja vaalikarjaa, niin ne voihan ne olla, että ne vaatii kansanedustajilta, että hei, tämä pitäisi laittaa laittomaksi, ettei voi lihavuuden perusteella syrjiä sinänsä. Saa nähdä, mitä se laittaisi laki tai muutenkin. Mutta kyllähän nekin tietää, että jollain tavalla kansa pitäisi saada laihtumaan sinänsä tai ainakin jossain määrin hyväkuntoiseksi sinänsä. Ja se onkin sitten vaikeammalla tapa tehdä. Mutta ehkä tämä vakuutusmaksut pakottaisi siihen. Tai ainakin ihmiset miettimään sinänsä, että niin, mulla on noin paljon ylipainoja ja sitten mä saan tällaisen vakuutuslaskun. Ehkä mun oikeasti kannattaisi jättää se suklaa vähän vähemmälle tässä vaiheessa. Mutta katsotaan, miten käy. Tällainen voi olla aikamoinen keppi ja porkkana sinänsä tässä vaiheessa. Vakuutusyhtiö sanoo suoraan sulle, että hei, sulla on liikaa ylipainoa. Tässä on vakuutusmaksu. Tai me ei saa anneta sulle sitä vakuutusta. Siinä vaiheessa, jos tämä lähtee yleistymään, niin siinä vaiheessa moni joutuu miettimään uudestaan, mitä tekee. Katsotaan, miten käy. Varmasti kuuluu huutoa ja muita. Olisi hyvä, jos tulisi liikkumistakin. Tässä kaikki. Jatkuu.